Hyvää päivää, rakkaat ystävät, ja tervetuloa Commando Libyan maailmaan. Commando Libya, vuodelta 1986, hyvin tärkeä osanen videopelien historiaa. Minkä takia ja millä tavalla? No, vuonna 86 videopelimaailma oli vielä nyt kohtuullisen kilttiä aikakautta, ja provokaatiopelit olivat kohtuullisen uusi asia. Tai asia, mitä ei vielä hirveästi ollut. Kyllähän nyt sotapelejä oli ollut vaikka miten paljon, mutta pelejä, joiden tarkoitus oli nimenomaan ehdottomasti vain ja ainoastaan shokerata. Niitä ei ollut niinkään paljon. Toisin kuin nykyään. Ennen kuin lähden analysoimaan Commando Libyä sen enempää, niin katsotaan, painetaanpas Fire-nappia ja katsotaan, mitä tämä Robert Pitzner oikein aikoinaan loikkaan. Okei. Meillä on tämmönen peli. Konekivääri. Konekiväärillä ammutaan asioita. Libyalaissotilaita. Aha, muuten mä kuolinkin jo nyt. Ehkä pitäisi katsoa ruutua pikkusen enemmän. Okei. Konekiväärillä ampua paukutetaan siellä vihollisille sotilaita, libyalaisia, jotka siellä puuhastelevat omiaan. Rynnäkkökiväärit tanassa. Rätätätätä. Kuolevat tyylikkäästi luotimyrskyssä. Hieman tälleen libyalaistyylisesti sieltä vieritellään räjähdetynnyreitä, koska mikä sen hienompaa kuin kunnon itse tehty pommi. Hyvin yksinkertaista, eikö olekin? Eihän tässä ole mitään ihmeellistä. Eihän. No, tämä oli sokeraa. Jännällä tavalla sokeraavaa. Katsotaan tässä kohta. Näettekö jo heti seuraavassa ruudussa, mikä tässä oli aivan niin erityisen sokeraavaa. Kyllä. Ai, siinä on vankeja ja takataka. Noin. Eikös ollutkin mukava bono? Siinä ammutaan muuria vasten vangit. Ja tällä onnistuttiin sokeraamaan, kuulkaa väkeä, ihan kunnolla. Ei mitenkään kilttiä meininkiä. Sitten lähdetään seuraavaan taisteluun ja lisää vihollissotilaita ja tynnyreitä ja räjähdetynnyreitä. Ja sitten taas avutaan lisää sakkia. Lienevät maanpettureita vai vihollissotilaita? Nyt kävi huonosti. Ei käynytkään. Kävipäs huonosti. Alright. Tämä on tämmönen vähän ilkeämielinen peli, voisi sanoa. Ja se oli shokeraavaa silloin aikana. Kuten huomaatte täällä, niin tämä on part one. Ensimmäinen osa pelisarjaa. No, toista osaa ei koskaan tullut. Olenko kauhean yllättynyt. Oliko se 90-luvulla tehtiin jonkunnäköinen 2000? Luvulla tehtiin jonkunnäköinen itse asiassa jatko-osa parodia, niin sehän on ihan uusi. Ihan uusi peli. Se oli Blizzard Path 2 Jihadi Moon. Aivan. Tämä peli on tietyllä tapaa ruotsalaisten Raid Over Moscow. Koska Ruotsissa tästä tehtiin parlamenttikysely, että miten on mahdollista, että meidän pelikaupoissamme myydään tällaisia pelejä, missä ammutaan vankeja, sotavankeja, muuria vasten. No, hyvä kysymys, koska tätähän ei kaiketin myyty kaupoissa. En ole täydellisen varma asiasta, mutta minä ainakin olettaisin, että tämä olisi tehty freeware-peliksi vapaasti levitettäväksi, mutta se ei ole varma. Koska voi olla, että tätä on myyty postimyynnissä. Mutta piraattikopioina tämä kuitenkin aikanaan levisi erittäin paljon. Ja kun tämä levisi kädestä käteen, niin tämä on myös Kuusneba-harrastajille hyvin, hyvin tunnettu peli kaikessa julmuudessaan. Kömpelössä julmuudessaan, koska eihän tämä ole mitenkään hyvä peli, ei mitenkään nätti peli, ei mitään, mutta se... Mutta se ajatus, miten tässä mennään, räiskitään yhdessä osassa yksinkertaista perusräiskettä ja toisessa osassa ammutaan sakkia konekiverellä muuria vasten, niin siinä kulkaa olla synkällä.
Ja se tekee tästä legendaarisen provopelin. Niin, provopeli, provokaatiopeli. Ja sehän ruokki sitten ammattipahastujia, koska miten voi tämmöistä sadismia olla olemassa tietokonepeleissä tähän lapsille tarkoitettu, ja lapsethan oppii tästä asioita. Täytyy sanoa, että en ole vielä ampunut ketään seinää vasten tai mitään muutakaan vasten. En edes värikuulla pyssyllä ketään, joten ehkä tämä pinnan alainen indoktrinointi on mennyt minun kohdallani pieleen. No, niin. Sadistista ja häijyä. Ja vuonna 1986 tietokonemaailmassa hyvin tahallisen, omituisen, yllättävän sokeravan häijyä ja tahallista pahuutta. Saatiin, että vaikka peleissä nyt olikin ollut sotatilanteita, käyty sotia, kuvitteellisia ja todellisia vihollisia vastaan, ja jossain, itse asiassa F-19 Stealth Fighter ei ollut vielä ilmestynyt tässä vaiheessa. Joo, no Libya vastaan, Libyassa kuitenkin oltiin jo lennetty esimerkiksi F-15 Strike Eagle -pelissä, muistaakseni, niin ei ollut otettu tällä tavalla rajusti kantaa siihen maailman politiikkaan, koska Libyahan tähän maailman aikaan oli vähän se paha maa, terrorismia tukeva maa, Muammar Gaddafin johtama maa, joka oli hyvin musta, synkkä, hyljeksitty lammas maailman politiikassa. Tähän Libyalla oli kavereita lähinnä Irak, joka kertookin sitten aika paljon, maailman ajasta. Joten ei ihme, että Libyaa dissattiin, ja ei ihme, että tällainen kommando Libya jo pelkällä nimellä herätti huomiota. Ja sitten kun pääsee ampumaan ihmisiä, tällä tavalla. Hauskaa vai mitä? Onhan tämä tällaista taidokasta peliohjelmoinen riemuvoittoilu. Katsokaa näitä sotilaiden animaatioita. Ai ja siellä sisäelimetkin lentelevät ruudulla ja räjähdykset ovat aivan upeita. Jos tätä on oikeasti myyty joskus, niin ei kyllä ole ollut kovinkaan arvokas peli. Ja sitten taas. Tak tak. Tak tak. Tak tak. Taka taka taka. Hauskaa vai mitä? No, enpä nyt niin tiedä. Mutta ja tämmöistä se elämä Libyassa tuohon aikaan oli. Eipä tästä pelistä nyt tämän enempää, että tässä on tämä huono peli, mutta tämä on merkittävä teos pelikulttuurihistoriassa, provokaatio, julmurointipelinä. Et kyllähän tästäkin vielä alaspäin pääsee, jos haluaa yrittää, mutta en tiedä, onko kukaan tehnyt jotain tahallista kidutuspeliä esimerkiksi. No, kuolin silti. Kidutuspeliä. Niin, se menisi vielä tästä vähän alaspäin. Kyllä ihmismieli on musta ja pystyy tekemään asioita tosi synkästi, mutta onneksi nyt Commando Libya on sieltä, ei nyt ihan niin älyttömän syvästä päästä. Okei, nyt rupeaa ajatukset menemään vähän liian pitkälle, joten nyt on just ihan hyvä hetki lopettaa ennen kuin mä rupean oikeasti miettimään, että miten kamalia pelejä on mahdollista tehdä. Siis ei huonoja pelejä, vaan kamalia pelejä. Ja pidetään kiinni siitä, että Commando Libya on riittävän kamala peli. Kiitoksia, kun katsoitte ja kuuntelitte pelivatkaimen ja tämän jakson. Ja palataan Retroastialle taas myöhemmin. Muistakaa tilata Scrolli Retro Rewind-lehti, koska se on paras lehti. Kiitoksia. Moi moi.